Annika ja me ollaan täällä kuvauspaikalla ja me kuvataan meidän mainosvideo vastuuviikkoa varten, jonka teemana on Ylitä raja. Joel. No. Haluatko makkaraa? Ei mä voin syödä. Enää ei tee. Eikö enää? Okei, hei, me ollaan nyt täällä tämän porukan kanssa, jolla me suunniteltiin tää vastuuviikon video. Mainotan vastuuviikon teemana oli, että Ylitä raja, niin mistä te saitte tää idean tähän videoon? No me tehtiin puhuttiin kaikkien meidän ryhmien kanssa, kenen kanssa me tehtiin ja tälleen näin. Puhuttiin niiden kanssa, sitten päätettiin tehdä sitä iloisempaa versiota, että ei mitään semmoista surullista. Se oli mun mielestä parempi versio. Sama fiilis, mikä Ylitä raja syö pizzaa. Syö pizzaa. Mä vaan purin sen. Uskalletko purra oli jo samassa maassa? No ei. Karan, miksi sä tulit Suomeen? Joo, no tulin Suomeen, koska meidän maassa oli aika levotonta olla ja siellä ihmisten ei ollut ihan turvallista olla. Ja meidän perhe oli pakolaisleirissä, josta YK valitsi kiintiöpakolaiseksi tullut tänne Suomen 2006. Ja ennen olin pakolainen, nyt Suomen kansalainen, käynyt koulua ja armeija varusmies käyttö. Sään, mitä sä teet? Täällä makoilen, vaan väsyttää. Nukun täällä. Silloin kun katse lukittuu, niin kamera lähtee nousee ja hakee sen käden sieltä. Sama käy. Ja Fööni, ole hyvä. Joeli voi tulla sieltä. Havaitsee Joeli käden. Mitä te ajattelette, että miten tämän rajan voisi ylittää? Että miten teihin voi tutustua? Kyllä mun takaisin, tai tuu juttelemaan, tai mennä hengailemaan yhdessä, tai pelata jotakin yhdessä. Kyllä näin on. Koko, onko sulla suomalaisia ystäviä? On mulla suomalaisia ystäviä. Jos ne tutustuu muuhun, niin ne tutustuu myös muihin meihin Mahmuteen, eli Mamu on Kamu.